Du weißt, wie lange es im Boden war. Sain. Joo, niin on tosi. Ei kyllä pääse tämän tyypistöön. Muuten kyllä siitä päästä päästä. Se on kuuminen. Se on just. Näinköhän jäi tuo? Mitään elämässä, niin katsotaan mitä. Mitä? Mä en oo sitten hirveesti videokuvannut. Ei, että se on mitään haittaa, en minä. Mitä on, onko sulla zoomi vetty taakse? Niin, siis kun mä just mietin sitä, että... Oh. Joo. Se on takarannassa. Se on siinä. Tällä kautta.
ei. Peili. Kun saa pois sieltä, niin se helpottaa. Äänet on vähän mitä on sen jälkeen. Löytyks työkalla? On tossa hei jakarikin, mutta... Huono jakari täällä. Huono jakoa varmaan. Noi pitäis kyllä noin oikein semmosia tappaa.